Hyvät katsojat, tervetuloa jälleen Israel-studion pariin Lähi-idän asioiden äärelle. Minä olen Risto Huvila ja tämä on itse asiassa jo 6. Israel-studion ohjelma. Ja jos noita aiempia ohjelmia haluat katsoa, niin ne löytyvät IRR-TVn YouTube-kanavalta ja permanto.fi-palvelusta. Mutta tänään me keskustelemme Gaasan tulitauko-hankkeesta ja Gaasan tulevaisuudesta laajemminkin. Ja minulla on vieraana täällä Dennis Mitzner, toimittaja. Olet kirjoittanut Forbesiin ja Newsweekiin ja moniin muihin tunnettuihin medioihin. Tervetuloa. Kiitos. Ja Pasi Turunen, toimittaja, radioääni, Patmos-lähetyssäätiön toiminnanjohtaja. Tervetuloa sinulle. Kiitos, kiitos. Dennis, sinä asuit Israelissa ja työskentelit siellä lähemmäs 15 vuotta ja varmasti olet seurannut tätä Hamasin käynnistämää järkyttävää hyökkäystä ja sen synnyttämää konfliktia laajemminkin, niin minkälaisilla tunnoilla seuraat tilannetta täältä Suomesta käsin tällä hetkellä? No siis tällä hetkellä tilanne on vähän muuttunut siitä järkytyksestä niin kuin ihmisillä itselläni ja myös tietysti israelilaisilla siellä paikan päällä. Eli menty koko tunneskaala, menty vihasta, järkytyksestä, ehkä toivoonkin osittain näiden panttivankineuvottelujen ansiosta. Mutta tietynlainen odotus, turhautuneisuus näkyy siellä. Eli tämä shokkihoito tai shokki on edelleen hyvin, hyvin vahvasti siellä läsnä, että ihmiset ei oikein tiedä, miltä tulevaisuus näyttää. Että on edelleen epäselvää kaikille. Että kuullaan paljon huhuja neuvotteluista ja mahdollisesta sodan voitosta, mutta kukaan ei oikeasti tiedä että missä lopulta mennään. Mm. Pasi Turunen, sinä olet vuosia tai oikeastaan vuosikymmeniä seurannut Israelin tilannetta toimittajana ja teette myös Patmoksen kautta avustustyötä sinne suuntaan. Olette hyvin, hyvin laajaltikin sitä tehneet. Miltä sä näin niin kuin suomalaisen toimittajan ja aktiivisen seuraajan näkökulmasta? Tuossa Dennis kuvaili hyvin näitä tuntemuksia siitä tilanteesta ja kyllähän sitä, kun paikkaa tuntee niin kuin paikan päältä, niin samanlaisia tuntemuksia ja semmoista huolta siitä, että tämmöistäkö se nyt on. Erityisesti tietysti niin kuin itseäni järkytti se, että kuvat esimerkiksi Kfar Azan kibbutzilta, jossa itse vieraili viimeisellä työmatkalla Israelissa, jonne Patmos oli lahjoittanut, niin kuin olemme vuosien varrella muun muassa tehneet näitä tällaisia mobiileja, rakettisuojaa, joihin on 15 sekuntia aikaa juosta suojaan, jos sieltä tulee ohjuksia Gaasasta. Ja se samainen portti, tavallaan se aita, josta nämä Hamasin miehet tulivat läpi sinne Kfar Azan kibbutzille, niin se meidänkin lahjoittama mobiilisuoja oli aika lähellä siinä. Ja muista, kun katseltiin ja oppaani selitti, että tuolla näkyy Gaasa ja tuossa on lähellä tuo portti. Ja nyt sitten, kun näin näitä kuvia, tunnistin niin kuin paikat, niin jotenkin oli aika järkyttävä olo, kun mietin, että tuossa mä olen ollut ja nähnyt ihmisiä siellä ja nämä paikat, niin edelleen jonkinlainen toipumisprosessi siinä on. En ole tietenkään väitä, että kokisin, pystyisin edes asettumaan niin kuin paikalla olleiden asemaan siinä, mutta läheltä se liippasi. Aivan. Dennis, Israelhän oli ja on ollut niin kuin poliittisesti hyvin jakautunut ja me ollaan nähty uutiskuvia Tel Avivista jokaisena lauantai-iltana tapahtuneesta monista jopa 100 000 ihmisen mielenosoituksista, mielenosoituksia hallituksen puolesta ja sitä vastaan. Ja nyt sitten 7. lokakuuta jälkeen, niin onko kansa kuinka jakautunut, mitä se ajattelee, miten se näkee ja kokee tilanteen? Joo, tämä on hyvä kysymys. Ja siis tähän Pasin viittaamaan, niin kuin sanotaan, jakautuneisuuteen tai siihen, että on Israel, mä en sanoisi, että on jakautunut kahtia, mutta siellä on tietynlainen jatkumo näissä protesteissa se, että Netanyahu on ollut vallassa 15 vuotta. Ja tämä tietty osa, onko se sitten 35% tai 40% kansasta syyttää Netanyahua edelleen Rabinin salamurhasta vuodelta 1995. Eli nämä protestit, joita me nähtiin tätä lakiuudistusta tai oikeusjärjestelmäuudistusta vastaan, niin loppu siihen lokakuun 7. päivän tapahtumaan tietysti, koska kaikki israelilaiset tuntee jonkun, joka oli siellä, tai tuntee jonkun, joka kuoli tai joka kidnappattiin. Mutta nyt nähdään ehkä muutos taas tässä. Me ollaan nähty
enemmän ja enemmän näitä mielenosoituksia hallitusta vastaan. Eli me ollaan tilanteessa, missä meillä on periaatteessa kaksi puolta. Se on vähän jakautunutta, niin kuin Israelissa kaikki, mikään ei ole musta ja valkoista. Mutta siellä on yksi puoli, joka haluaa, jonka ykkösprioriteetti on vapauttaa panttivangit hinnalla millä hyvänsä. Toinen puoli näkee, että voitto on se, ja siis sama, jota pääministeri Netanyahu toitottaa jokaisessa puheessaan aivan oikein, että meidän on voitettava sota, jotta saadaan tietynlaiset tulokset tai panttivangit kotiin. Eli tässä on nyt kaksi tämmöinen selkeä vastakkainasettelu, joka ennen kaikkea siis tulee määrittämään sen, mitä tässä sodassa tapahtuu. Huomattavasti enemmän kuin se, mitä ulkovallat tekee. Toisaalta nämä molemmat puolet pelaa tiettyjen ulkovaltojen pussein. Tässä on hyvin mielenkiintoinen tilanne. Osittain myös surullinen tilanne. Tähän jakaantuneisuuteen, tälleen, kun itse katselen niin kuin ulkoapäin ja nimenomaan kuin median kautta, niin mielenkiintoista on siis se, että siis Netanyahuhan, kun hän on ollut niin monta kertaa pääministerinä, hän on hyvin polarisoiva henkilö Israelissa, mutta sitten kuitenkin ihan viimeisten tutkimusten mukaan, niin Direct Poll, joka julkaisi tutkimukset ja mittautti niin kuin kannatusta, niin Netanyahuhan nautti niin kuin ylivoimaista suosiota Israelissa, että jos verrataan niin kuin Gantziin ja näihin, että tämä on aika niin kuin mielenkiintoinen ilmiö. Joo, tämä on hyvä pointti, mutta se lähinnä kertoo näiden vastaehdokkaiden heikkoudesta. Niin. Eli heillä ei ole minkäännäköistä tällaista orgaanista kannatusta tai liikehdintää. Et Israelissa on vuosien aikana muodostunut tämmöinen, jota pikkulapsetkin sanoo, eli Rak Bibi, ainoastaan Bibi. Eli ne on tämmöinen mantran kaltainen, jossa ei välttämättä ajatella, kuka Bibi on, mitä hän edustaa ja mihin hänen politiikkansa on. Et se on hyvin monimutkaista. No miten, nythän me ollaan niin kuin viimeisten ehkä 2-3 viikon aikana erityisesti, mutta jo tietysti voisi sanoa, että tämän vuoden puolella kuultu paljon avauksia kahden valtion mallista, jota ehkä loppuvuodesta ei kukaan vielä syystä tai toisesta tullut esittäneeksi. Ja se on yhtä lailla ollut esillä täällä Suomessa presidentinvaalikeskusteluissa ja viimeksi eilen illalla A-studiossa Elina Valtonen, ulkoministeri Valtonen, peräänkuuluttaa kahden valtion mallia. Ja miten Dennis, näet sen, niin kun, mitä Israelin sisällä, miten siellä suhtaudutaan tähän, että onko tämä ajatus pelkästään nyt niin kun ulkovaltojen tuontitavaraa sinne vai onko sillä kasvualustaa Israelin sisällä? Joo, tämä on mielenkiintoista ja se, että kun puhutaan mantroista, niin tämä kahden valtion mallin toitottaminen jatkuvasti, niin on osa tätä varsinkin ulkovaltojen mantraa ja olettavasti myös valtoisen. Eli tämä on vähän sellainen asia, että jos ei ole mitään sanottavaa tai ei tiedä alueesta tai historiasta, niin silloin päädytään tähän ajatukseen. Eli kahden valtion mallin pitää olla se lopputulos. Mutta toisaalta myös pääministeri Netanyahu on sanonut haastatteluissa, että kahden valtion malliin päästään, jos molemmat osapuolet istuvat alas ja neuvottelevat asiasta. Tai ei ole sanonut, että meillä on kahden valtion malli ajatuksena tai mielessä, mutta sanonut, että se on ehdottomasti näiden kahden, eli palestinaishallinnon ja Israelin poliittisen johdon välisen neuvottelun tulos. Eli Israelissa, sanoisin niin kuin väestön parissa, harva puhuu edes palestinalaisista. Tällä hetkellä tietysti puhutaan, koska tämä isku oli niin merkittävä. Mutta aikaisemmin sanotaan, että se on enemmän apatiaa tai välinpitämättömyyttä, ei niinkään palestinalaisia kohtaan, vaan sitä poliittista prosessia kohtaan. Eli ihmisiä ei joko kiinnosta tämä aihe, he ovat oppineet elämään palestinalaisten muodostaman uhan kanssa. Ja sitten taas toisaalta tämä pieni vähemmistö, joka lokakuun 7. päivä asti oli vielä jossain määrin merkittävä, puhutaan ehkä 5% aikuisväestöstä, niin on nyt sitten kutistunut varmaan 1-2%. Ja monethan tämän Farazan ja muun Gazan alueiden kibutsien ihmiset, jotka lahdattiin ja kidnappattiin, oli nimenomaan poliittisen vasemmiston edustajia Israelissa. Ja rauhan, niin sanotun rauhan edustajia, joilla oli suhteita palestinalaisiin. Eli tämä heidän kokemus tästä barbaarisuudesta on vaikuttanut myös siihen, että kahden valtion kannatus on laskenut Israelissa roimasti. Pasi, sinä olet radio-ohjelmissasikin puhunut tästä kahden valtion mallista ja tilanteesta, niin mitä itse ajattelet siinä? Se on, joo, siis tässä helposti unohtuu semmoinen laajempi historiallinenkin tausta tähän kysymykseen.
siitä, että siis kahden valtion ratkaisuahan on ehdotettu tuolla alueella jo vuodesta 1937 saakka toistuvasti. Puhutaan brittiläisten Peel-komission ehdotuksesta, jonka sionistit hyväksyivät periaatteessa, olivat valmiita neuvottelemaan, arabit hylkäsivät ehdottomasti. Sitten tuli 47 YK on tämä niin kuin jakoehdotus, jälleen Israel hyväksyi, arabit hylkäsivät, aloittivat sodan. Toistuvasti tätä on niin kuin tarjottu vuoden 67 sodan jälkeen YK-jakopäätös, tai tämä päätöslauselma 242, jolla siis tavallaan luotiin se malli, että jos saadaan aikaan rauha ja turvalliset rajat, niin ollaan valmiita neuvottelemaan Israelin rinnalle toisesta valtiosta. Mutta sekään ei ole niin kuin toteutunut. Sitten on tarjottu palestiinalaisille omaa valtiota 2000 Camp Davidin neuvotteluissa, jossa Arafat neuvotteli ja petti oikeastaan siis kaikki neuvottelijat, kun käveli ulos näistä neuvotteluista ja aloitti verisen intifaadan. 2008 Ehud Olmertin hallituksen. Siis näitä toistuvasti on tarjottu, ja näihin tarjouksiin on siis sisältynyt käytännössä kaikki sellaiset realistiset ja hyvin pitkälle menevät tarjoukset palestiinalaisille, jossa olisi pääkaupunki Itä-Jerusalemissa ja jonkinlainen muodollinen paluu joillekin pakolaisille Israeliin. Kaikki tämmöiset olisi niin kuin ollut olemassa, yhtenäinen valtio ja maa-alue ja kaikki tällaiset, mutta ne eivät ole jostain syystä niin kuin kelvanneet. Et Israel on kyllä osoittanut valmiutta neuvotella näistä asioista. Miksi ne ei ole kelvanneet? No ne ei ole kelvannut todennäköisesti siitä syystä, että siis esimerkiksi 2000 ja 2008 nämä kaatuu periaatteessa siihen, että Israel haluaisi solmia rauhansopimuksen. Ja se edellyttäisi, että konflikti pitäisi päättyä. Sen jälkeen ei enää voida esittää uusia vaatimuksia. Esimerkiksi Camp Davidissa ne kaatuivat juuri tähän, että Arafat ei ollut valmis luopumaan tästä konfliktista. Israelin tähän rauhanliikkeen ja uushistorioitsijoiden klaanin kuuluva Benny Morris on kirjoittanut myöhemmin siitä, että palestinaiset ovat yrittäneet saada sellaista sopimusta, että heillä ei käytännössä ole minkäänlaisia niin kuin rauhansopimusten velvoitteita Israelia kohtaan, jos he saisivat valtionsa. Ja sen takia heillä on tietysti pyrkimys ollut hakea sitä valtiota jonkinlaisella yksipuolisella julistuksella ja muuttaa tätä tilannetta. Aivan. No miten, kuka voisi olla se neuvotteleva osapuoli nyt tässä kahden valtion mallissa? No siellä on periaatteessa kaksi osapuolta ja heidän se pitäisi niin kuin neuvotella. Ja se, mikä mä palaan tuohon... Siis kahdella nyt viittaat. Kahdella viittaan siis palestiinalaisosapuolella ja tietysti Israelin. Että niin, mutta ketkä edustaisivat palestiinalaisosapuolta tässä tilanteessa? No se on se hyvä kysymys, kuka siellä nyt on, koska nämä, jotka siellä tällä hetkellä ovat olleet, niin ovat olleet niitä, jotka ovat jatkuvasti torjuneet näitä tehtyjä. Ja nythän palestiinalaishallinnon pääministeri ilmoitti eroavansa juuri alkuviikosta. Niin. Kyllä, mutta mä sanoisin, että ehkä tällä hetkellä mielenkiintoisin yksittäinen uutinen oli pari päivää sitten tämä palestiinalaishallinnon ulkoministeri Riyad al-Maliki sanoi, että nyt on aika teknokratia hallitukselle. Eli osaaville henkilöille, jotka ei välttämättä edusta kansan tahtoa. Ja jos se myöskään Hamas olisi mukana. Jos Hamas ei olisi mukana, nimenomaan. Eli tämä tietysti tämä on kaikki jollain tavalla retoriikkaa ja meidän ei pidä ottaa sitä kovin vakavasti, koska mielipidemittaukset osoittaa, mitä palestinalaiset, niin kuin siviiliväestö, ajattelee rinnakkaiselosta juutalaisten kanssa. Mitä he ajattelevat? No viimeisimmät mielipidemittaukset esimerkiksi just lokakuun 7. päivän tapahtuneesta, niin osoitti, että Länsirannalla on vielä suurempi kannatus tätä väkivaltaa kohtaan kuin Gaasassa, josta tämä väkivalta tehtiin. Eli puhutaan niin kuin 85% luokan kannatuksesta väkivaltaa israelaisia kohtaan. Eli tämä kannatus on merkittävää ja se on sillä tasolla, että mä en näe, että kahden valtion malli siis ihan käytännössä on mahdollista nyt tai pitkään aikaan. Eli mä ottaisin, missä tilanteessa se olisi mahdollista, on vähän sama kuin Arabiemiirikuntien malli, jossa he ovat muuttaneet koulukirjansa, jossa ei opeteta juutalaisvihaa, jossa ei oikeastaan opeteta Israel-vihaa myöskään, vaan opetetaan historiaa, jota me opitaan länsimaissa. Eli se vaatii tämmöisen ruohonjuuritason projektin, jossa lapset ei kasva ympäristössä, jossa juutalaisia vihataan. Eli kaikki tämä muuhan on ulkopuolelta pakotettua, niin kuin tämä ulkoministerin Valtosen lausunto kahden valtion mallista. Eli se on teoriaa eikä yhteydessä todellisuuteen. Joo, ja sitten kun ajattelee niin kuin mielipiteiden voimakasta muutosta niin kuin Israelissa tämän lokakuun 7. päivän iskun jälkeen, niin kun sieltäkin on tehnyt mielipidemittauksia, niin kansahan ei missään tapauksessa niin kuin ajattele, että kaksivaltioratkaisu nyt
siis tarjottuna, että se olisi se, mikä ratkaisee. Tämä on just se mielenkiintoinen refleksinomainen, vähän niin kuin läntisten poliitikkojen pakeneminen tähän kaksivaltioratkaisuun. Että jos vain nyt saataisiin tämä kaksivaltioratkaisu, niin sitten se niin kuin tämä tilanne ratkeaisi. Ja minusta se on, mä niin kuin ajattelin, että se on niin kuin väärä tapa lukea tätä tilannetta. Ainakin niin kuin tässä tapauksessa. Joka tapauksessa siis se ei ole toimiva ratkaisu, koska se vastustus on niin isoa Israelin sisällä ja palestinalaisten kansalaisyhteiskunta torjuu myöskin tämän, niin se ei tule saamaan niin kuin kannatusta miltään puolelta. Aivan. Ja ihan riippumatta siitä, mitä me ajattelemme, niin sen niin kuin tunkeminen ulkoa päin heidän kurkuistaan alas, niin ei tule toimimaan. Joo. Tuossa eilisessä A-studiossa, kun tätä kahden valtion mantraa siinä ulkoministerimme toisteli, hämmennyin hieman siitä, että siinä ei sanallakaan, ei toimittaja eikä sitten keskustelijat, siis Elina Valtonen, Pekka Haavisto, nostaneet esiin sitä, että Hamas pitäisi tuhota, joka oli tavallaan niin kuin niin Suomen kuin länsivaltojen laajalti esittämä mantra sitten siinä lokakuulla ja vielä niin kuin marraskuullakin. Ja nyt siis niin kuin perusvaatimus näyttää olevan niin kuin tulitauko heti ja kahden valtion malli. Mutta mitä tämä tarkoittaa? Siis Israelin agendallahan keskeisesti on voitto, mikä tarkoittaa Hamasin totaali kukistamista tai ajamista pois Gazasta. Onko näin? Tämä on siis Netanyahu on sanonut tämän lauseen niin monta kertaa, että meidän on ehkä uskottava häntä. Eli tarkoittaa sitä, että tämä totaalinen voitto on Israelin tavoite. Ja tällä hetkellä me ollaan tilanteessa, missä Israel on Rafahin ulkopuolella, jossa asuu 1,5 miljoonaa palestinalaista, eli lähes 2/3 koko Gazan väestöstä. Eli Israel käyttää nyt Rafahia vipuna siitä, että he painostavat ulkovaltoja pakottamaan Hamasin luovuttamaan panttivangit takaisin Israelille. Eli me ollaan tilanteessa, missä poliitikot, kuten Valtonen ja Haavisto, he eivät ehkä puhu asioista niiden oikeilla nimillä, vaan pakottavat tietyllä tavalla tätä narratiivia Israelin syliin ottamaan. He eivät ota huomioon sitä, mikä realiteetti on. Eli jos Hamas hyväksyy tämän ehdon luopua aseesta esimerkiksi Rafahissa, niin sota loppuu siihen. Kiinnitin huomiota myös tuossa eilisessä keskustelussa siihen, että toimittaja, joka niin kuin täälläkin taitavasti ohjaa keskustelua, pyysi ja vaati vastauksia siihen, että miten Israelia pitäisi painostaa. Mutta ei sanakaan siitä, että miten Hamasia, miten tätä aloittanutta terroristista osapuolta pitäisi niin kuin painostaa. Niin mitä ajattelet, Pasi, tästä? Tässä on ehkä juuri sellainen ongelma, että meillä suomalaiset päättäjät, media, samaten lännessä, niin kyllä kuulevat, mitä esimerkiksi joku palestinalaisosapuoli nyt viittaa esimerkiksi Hamasiin ja tähän niin kuin puhuvat, mutta eivät tahdo niin kuin uskoa sitä, mitä he sanovat. Kun esimerkiksi Hamas on julkilausunut ja sitten vielä toiminnalla on osoittanut, että he tarkoittavat, mitä he sanovat. Että heidän tavoitteena on siis Israelin valtion hävittäminen ja juutalaisten tappaminen. Siis heidän perusohjelmansa vuodelta 1988, niin sehän on ihan tämmöinen kansanmurhainen dokumentti. Mutta silti se yritetään niin kuin lännessä selittää sieltä, että no ei, hehän siis tarkoittavat itse asiassa, että he vaan haluavat itsenäisen valtion. Mutta Hamas haluaa valtion, mutta se haluaa sen niin sanotusti joelta merelle. Ja totean niin kuin tähänkin, että tässäkään niin kuin ihmiset eivät tahdo uskoa, että jos meillä on järjestö, joka haluaa yhden valtion joelta merelle, niin he eivät puhu jostakin yhdestä demokraattisesta valtiosta, jossa eletään rauhallisesti rinnakkain, vaan he haluavat hävittää nykyisen juutalaisvaltion. Lisäisin vielä, tai uskon, että Hamas ei halua valtiota, vaan haluaa kalifaatin, joka on universaali idea. Eli mä en usko, että Hamasilla on tavoitteena kansallisvaltio siinä mielessä, miten me se ymmärretään. Mutta jos mä voisin tuohon nopean pointin, tuohon äskeiseen, eli siihen suhtautumiseen Israelia ja palestinalaisia kohtaan. Sanotaan eurooppalaiset, amerikkalaiset poliitikot, ehkä vähemmän amerikkalaiset, enemmän eurooppalaiset on se, että palestinalaisia tietyllä tavalla kohdellaan lapsina. Heillä ei ole vastuuta, heillä ei ole kykyä, heillä ei ole halua toimia vastuullisesti tai sivistyneesti. Eli tämä on se, että kaikki vastuu on Israelilla. Eli tähän Pasinkin pointtiin, eli palestinalaisilta ei tässäkään yhteydessä vaadita yhtään mitään. Mainitsit, että miksei vaadita Hamasin luopumista aseista. Mutta tämä on psykologia tai ideologia, se on valitettavasti näin. No tässä yksi osa tästä, viittasit tästä, että pidetään lapsina, on se, että eilen tuossa samaisessa
A-studiossa, niin Pekka Haavisto puolusti vahvasti UNVRAn, eli tämän pakolaisjärjestön roolia siellä, että kuinka tärkeässä osassa se on ja kuinka se on ainut, joka sitä siellä voi operoida ja toimia. 50 vuotta, vai onko siis pidempäänkin ollut UNVRA siellä alueella ja ylläpitää tällä hetkellä 3.-4. pakolaissukupolvea. Eli miten tämä, mistä johtuu se, että tämmöinen niin kuin enemmän teknokraattinen tai yleensäkin niin kuin valtion rakentamismalli on unohtunut koko kaikilta, siis sekä Gaasan että Länsirannan palestiinalaisalueelta, että siellä ne toista 100 miljardia, jotka Gaasaan on pumpattu rahaa, niin on turvallisesti kaivettu maanpoveen 700 kilometriä tunneleita. Ja näistä me ei käydä keskustelua ollenkaan. Mistä tämä johtuu? No se jälleen kerran, se on tietynlaista semmoista hyväuskoisuutta ja sinisilmäisyyttä. Siis se, että avustukset ovat menneet tähän niin sanottu Gaasan metron rakentamiseen. Sä ajattelet, että Helsingin metro on 43 kilometriä pitkä ja Gaasan tämä tunneliverkosto on niin kuin isompi kuin Lontoon ja New Yorkin metrotunnelisto. Sehän kertoo, että siihen on tarvittu valtavasti rahaa, resursseja, joita siis toisin sanoen palestinaisilla kyllä on ollut Gaasassa ja Hamasilla on ollut, mutta sillä ei ole rakennettu yhteiskuntaa, vaan sillä on rakennettu tunneleita ja raketteja ja tätä tämmöistä sotilaista infrastruktuuria. Ja kaikki on tapahtunut tietyllä tavalla niin kuin UNRAN, siis tämän YK:n palestinalaisten pakolaisjärjestön sateenvarjon alla, joka on antanut sille semmoisen viikunanlehden. Että onhan se tietyllä tavalla skandaali, jota YK nyt on joutunut selittelemään, että tämän UNRAN päämajan alta suoraan löytyi Hamasin tämmöinen iso tietokone, niin kuin palvelinkeskus, josta on piuhat suoraan vedetty sitten UNRAN yksiköistä sinne alas. Että ikään kuin UNRA ei ole tietoinen. Suuri osa UNRAn työntekijöistä on ollut Hamasin jäseniä ja valtaosalla on jotain yhteyksiä ihmisiä, joilla on yhteyksiä Hamasiin. Että se on tietty skandaali kyllä tässä. Joo, aivan tarkennan muuten nyt sitä, että tuo UNVRA on perustettu 1949, eli se täyttää 75 vuotta tänä vuonna. Että tämä on niin kuin, että jos pakolais... tai järjestö perustetaan pakolaisongelmaa ratkaisemaan, niin se, että se ei ole 75 vuodessa saanut sitä ratkaistua, niin mistä se kertoo? Se on siis oma teollisuutensa, tämä siis palestinaispakolaisuus, koska se on ainoa kansanryhmä, joita me kohdellaan pakolaisina edelleen tässä vaiheessa. Mutta mä sanoisin tähän näihin yksityiskohtiin siitä, että mihin tämä raha on mennyt, niin mä ottaisin vähän etäisyyttä siihen ja miettin sitä enemmänkin näin, että onko tämä ulkovaltojen ajattelutapa, onko se tietoista idiotismia vai onko se vaan tietämättömyyttä, kun oletetaan, että jos vallassa on islamistinen, radikaali, autoritäärinen, totalitaristinen ryhmä, että ne rahat menisi oikeisiin kohteisiin. Tai että siellä voisi edes toimia yksikään puolueeton järjestö. Eihän Gaasassa voi toimia, jos ei ole suhteita Hamasiin. Mehän tiedetään, että terveysministeri ilmoittaa meille joka päivä uudet kuolinluvut. Se on Hamasin terveysministeriö. Eli tämä on siis koko keskustelu on ihan puuta heinää, siis ulkovaltojen toimesta ja tämä painostus myös. Mm. Ulkovallolla niin kuin näillä poliitikoilla on siis vaikea tajuta sitä, että maailmassa on ihmisiä, jotka eivät ajattele samalla tavalla kuin he ajattelevat. Et silloin jos esimerkiksi tämä Gaasaa hallitsee terroristijärjestö, joka on julkilausunut tämmöisen kansanmurhaisen tavoitteensa, että se tarkoittaisi sitä. Ja sitten sitä yritetään itselleen niin kuin oikeutta, että eihän he tarkoittavat itse asiassa jotain muuta. Että se on retoriikka. Se on vähän niin kuin retoriikaksi heistä. Ja tässä, tämä on kyllä semmoista niin kuin suuren luokan niin kuin itsepetosta, jossa tässä on edetty. Mielestäni niin kuin lokakuun 7. päivä selkeästi osoitti, että kun Hamas sanoo, niin se sanoo, se myöskin tarkoittaa sitä, mitä se sanoo. Ja siihen pitäisi suhtautua sillä tavalla, eikä yrittää niin kuin selittää sitä joksikin toiseksi. Puhutaan tämmöistä ilmeisesti kuin mansplaining, eli kun mies kertoo, mitä nainen oikeasti tarkoittaa, niin tässä on tämmöinen yksi isallinen poliitikko sanoo, että westsplaining, eli länsi yrittää selittää, että kun palestinaiset sanovat näin, niin ei, mutta he tarkoittavat itse asiassa näin. Ja tämä on niin kuin se ongelma tässä. Tässä on paljon tämmöistä westsplaining-ilmiötä. Mm. Jos nyt mietitään sitä, että kun tässä nyt ilmeisesti ainakin herrojen kesken on niin kuin näkökulmaa siitä, että tämä kahden valtion malli, se ei nyt ihan äkkiä niin kuin voi toteutua, niin mikä malli voisi toteutua sitten? Mistä syntyy? Mitä on Israelin lähiympäristö 3, 5 ja 10 vuoden sisällä? No mä lähtisin ajattelemaan tänään, kuten Ariel Sharonin entisen pääministerin
neuvonantaja, taisi olla Don Weissglass aikanaan sanoi, kun häneltä kysyttiin, että miksi ei ole kahden valtion mallia syntynyt, niin valitettavasti naapurimme eivät ole suomalaisia. Eli tämä on tämän kysymyksen ytimessä. Eli meillä on kaksi hyvin erilaista kulttuuria, arvomaailmaa, yhteisöä, ja sen takia tämä ei ole mahdollista ennen kuin ruohonjuuritason reformaatio tapahtuu näillä alueilla. Eli ja tarkoitat sillä muun muassa näitä koulukirjoja ja kasvatusta? Ja arvojen muutosta. Eli tässä mä en edes lähtisi puhumaan islamista, koska me nähdään, että nämä modernit, maltilliset muslimivaltiot Lähi-idässä ovat pystyneet siihen. Niin miksi palestinalaiset eivät pysty siihen? Joo. Ei ole paljon tuohon lisättävää. Että kyllä tämä on hirveän monimutkainen tilanne, ja kyllä se lähtee sieltä ruohonjuuritasolta, koska meidän on vaikea niin kuin ymmärtää, että kokonainen kansalaisyhteiskunta on kyllästetty pienestä pitäen juutalaisvihaan. Että se ratkaisun täytyy olla jokin sellainen, joka lähtee siitä hyväksynnästä, että Lähi-idässä on pysyvästi juutalaisvaltio Israel. Se ei tarkoita, että tällä alueella ei saa muita kansoja asua kuin juutalaisia. Siellä on tilaa niin kuin muillekin. Mutta palestinaisosapuolen täytyy hyväksyä, että Israel on tullut jäädäkseen ja se on siellä olemassa, eikä sitä voi sieltä mihinkään hävittää. Aivan. Mutta mikä tahansa se ratkaisu tulee olemaan, niin Dennis, siellä asuneena, näetkö mahdollisuutta, että Israel koskaan luovuttaisi itäistä Jerusalemia, Juudeaa, näitä sydänmaita, jotka sille historiallisesti ovat olleet osa Israelia, juutalaisen kansan sydänmaita, niin voisiko koskaan enää tulla semmoisia ehdotuksia, mitä Camp David 2000 ja sitten Olmertin hallitus 2008, jossa luvattiin prinsessa ja puolivaltakuntaa? Joo, en usko, että tällaisia ehdotuksia tulee Israelin puolelta enää ikinä. Eli tässä. Mutta tuleeko hyväksyntää? Voisiko se olla niin kuin ratkaisu siihen, että voisiko Israel koskaan hyväksyä sitä, että osa Jerusalemista olisi palestiinalaisten pääkaupunki? No. Vaikea nähdä, että Israel tulisi niin kuin hyväksymään tämän kaltaista ratkaisua. Ja ensin pitää päästä siihen, että toinen osapuoli on valmis hyväksymään ylipäätään, että Israelin valtio on tullut jäädäkseen juutalaisvaltiona. Ja siihen on mielestäni niin pitkä matka. Ja toisaalta sitten se, että herää niin kuin kysymys, että jos nyt seuraava tarjous, mikä tahansa se tulisi olemaan, olisi niin hyvä kuin se on ollut aikaisemmin, niin eikö sillä palkittaisi tämmöistä vääränlaista käytöstä, että oikeudenmukaisempaa olisi, että jonkinlaista niin kuin tarjous ei voi olla niin hyvä kuin se on ollut aikaisemmin. Hyvät herrat, meillä olisi kyllä ollut keskustelua toiseen ja ehkä kolmanteenkin ohjelmaan, mutta aikamme on loppu. Ja hyvät katsojat, kiitos jälleen seurasta. Tavataan ensi viikon torstaina kello 20 samalla kanavalla. Hei hei.